pelaa vielä Jaagerille, Jaager maalikulmalle, kova tilanne, siellä on vedetty Vehanen nurin, ajetaan Vehasen päälle melkein, sitten soi Summeri ja siellä erittäin rajusti ajetaan Vehasen päälle ja siellä suomalaispelaajat aivan oikein vähän kuumenevat, siellä vedetään Vehaselta jalat alta niin että helisee ja nyt tämä alkaa sitten karata kyllä Raiberilta ja Stönsiltä heti ensimmäisessä erässä tämä peli jo. Ensin annetaan Komaroville jäähy toisessa päässä ja sitten sieltä vedetään Vehasta pään. Vehanen on siellä nurin ja sitten hän on pitkällään ja pötköllään siellä ja jälkitilanteesta vielä tilanne jatkuu ja taas siellä sitten selvitellään ja ihmetellään kenelle tulee ja mitä tulee. Erä on ohi. Toinen erä alkaa kuitenkin sillä tavalla, että 25 sekuntia 5-3 vastaan Tsekki pääsee pelaamaan ja tarjotkaahan siitä taas valkopaidolle jäähyä, kun Tomas Plekanetsilta lähti kypärä päästä ja sattui hivenen takaraivoon, niin eiköhän siitä panna suomalainen vielä jäähyboksiin. No niin, ensimmäinen erä jännittävänä pelattu, tilanteita riittää, 0-0 numeroissa mennään.